Moi! Mä oon Janne Kaperi. Tää jakso on tehty yhteistyössä Suomi Piipunhatun kanssa. Tänään asennetaan piipun hattu sekä testataan samalla, että miten paljon se oikein kestää. Eiköhän lähdetä asentamaan. Tässä piipussa ei ikinä ollut piipunhattuja, sen kyllä huomaa. Tää on tosi kulunut, tästä pinnalta lähtee ihan tätä mursketta ja sen lisäksi tänne on mennyt sadevesi sisään. Savupiipusta lähteneet kosteusvauriot voi olla tosi kalliita korjata. Joka viides rakennuspaloista lähtee tulisijasta tai hormista ja iso juttu siellä on ne halkeimmat. Ja niitäkään ei tule niin helposti kuin on piipuhattu. No Suomen piipuhatut käy kaikki neliskulmaisiin piippuihin. Mitataan vain levikevaluu. Pituus, leveys ja korkeus. Jos ei ole tämmöistä levikevalua, että se tulee niinku suorana toi piippu, niin silloinkin no problem. Silloin se vaan propataan tähän sivuun kiinni. Piipuhatun voi koota vaikka kahdelle jakoavaimelle. Jos löytyy lenkkiavaimia, niin vielä parempi. Vähän riippuen piipuhatun koosta ja asennuspaikasta, mutta useimmiten piipuhattu kannattaa koota jo kokonaan valmiiksi täällä maassa, jättää ruuvit löyselle, viedä katolle paikalle ja kiristää ne ruuvit siellä. Jos on isompi piipuhattu, niin sit kahdessa osassa. Piipuhatuissa suositellaan 5-10 sentin ylitystä per reuna. Tämä on toki suuntaa antava ja voi olla joillekin jopa ulkonäkökysymys, mutta ihan samankokoista piipuhattua ei kannata valita, koska se sit ei suojaa niin hyvin siltä vedeltä. Tässä tämä ylitys on tänne päin niin suurin piirtein 6 senttiä ja sitten tänne päin niin se on siinä 5-6 senttiä. Elikkä ihan jees. Suomen piipuhattu on muodoltaan kaareva. Tämä kaarevuus tuo tälle lisää tukevuutta. Se estää auran tavoin lumea ja veden tulon tänne piippuun. Sen lisäksi se parantaa vetoa. Nuohous onnistuu ihan hyvin tästä piipuhatun ollessa paikalla. Seuraavaksi kokeillaan, että miten hyvin tämä sitten kestää. Tänähän ei tarvitse kestää kuin lunta ja vettä ja tuulta, mutta kestäisikö se ihmisen? No se selvii kohta. Tuota. Tää vähän jännittää. Siitä. No niin. Kestääkö piipuhattu ihmistä? 80 kiloa ainakin ihan helposti.
Tuo kaarevuus tuo tosissaan tosi paljon siihen lisää tukevuutta. Eiköhän mennä takaisin studiolle. Video alapuolella olevasta linkistä pääst valitsemaan sulle sopivan piipun hatun. Kommentteihin voit laittaa kyssäreitä, me luetaan ja vastataan ihan joka ikiseen. Laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut, ja laita peukkua ehdottomasti. Mä oon Janne Kaperi, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!